Tervetuloa tähän Iltajen kunnan perinteiseen itsenäisyysjuhlaan. Meillä on luossa hienoa ohjelmaa täällä ja hieno nähdä, että teitä on paikalla näin paljon. Juhlan aloittaa perinteisesti ilmainen soittokunta suomalaisella kansanmarssilla ja Lottaspäämarssilla. Tämä pidemmittä puhetta, tervetuloa.
soittokunnan puheenjohtajana toki Seppo Huuman. Seuraavaksi meillä on vuorossa nuoren puheenvuoro, joka tulee pitämään Emilia Noponen Ilmainen lukion opiskelijaksi. Hyvä juhlaväki. Vietämme tänään itsenäisyyspäivää, jonka tullen kiitämme siitä, että meillä on Suomi. Meidän rakas itsenäinen maamme. Maa, jonka ansiosta saamme kokea kuuluvamme johonkin. Jonka ansiosta saamme kokea olevamme suomalaisia. Olemme oppineetkin suomalaisuudesta ja Suomesta ihan lapsesta saakka. Suomen kieli, historia ja kulttuuri ovat olleet läsnä jo alusta asti. Vaikka minä käsitys ja näin ollen käsitys omasta kansalaisuudesta ei olekaan tuolla lapsena vielä kovin kehittynyt, niin suomalaisuuden merkitys alkaa luoda juuriaan jo silloin. Mutta missä vaiheessa oman kansalaisuutensa merkitys aletaan todella huomaamaan? Olenko minä ja muut nuoret ymmärtäneet tai kunnolla miettineet, mitä suomalaisuus merkitsee? Tai onko se merkitys voinut jäädä huomaamatta kokeneemmallakin? Voi olla, että on. Suomalaisuutta saatetaan miettiä näin itsenäisyyspäivän tuntumissa, ensilumen sataessa tai saunaa lämmittäessä, mutta yltävätkö nämä hetket syvempään pohdintaan? Voi olla, etteivät johda, mutta en koe sen olevan kovinkaan vaarallista, kun se syvempi pohdinta tulee kuitenkin vastaan aikanaan. Se aika on, kun suomalainen alkaa pohtimaan, kuka hän oikeastaan edes on. Niin, suomalainen. Se, mitä se sitten itse kullekin merkitsee, on taas hankalempi pohdinta. Toiselle suomalaisuus merkitsee Suomea, kotia. Toiselle taas suomalaisuus merkitsee suomalaista luonnetta, sisua ja periksi antamattomuutta. Mutta tämä pohdinnan hankaluus tuo esiin sen hienouden. Jokaisella on mahdollisuus luoda suomalaisuuden merkityksestä oman käsityksensä. Kukaan ei ole asettamassa rajoja tai vaatimuksia sille. Vaikka tietysti toivottavaa onkin, että merkitys huomattaisiin ja muistettaisiin. Näiden ajatusten myötä mä aloin oppimaan suomalaisuutta juuri sen pienen minäni kautta, joka vasta alkoi luoda päässään kuvaa ympäröivästä maailmasta ja Suomesta. Se ajatus sai mut vertaamaan sitä lapsuuden kuvaa nykyiseen ja näin ollen myös tulevaan. Tämän ajatuksen myötä mä huomasin, kuinka suomalaisuuden merkitys on tullut esiin kasvaessani ja se merkitys vaan jatkaa kasvuaan. Mä uskon, että näin on muidenkin kohdalla. Suomalaisuuden merkitys kehittyy jatkuvasti.
tanssiesitys. Tähän on koreografia ja tanssi. Eurolahti. Saadaan verhot auki, niin Eeva pääsee.
kiitoksia Eivalle upeasta esityksestä. Seuraavaksi meillä olisi vuorossa juhlapuhe. Ja tänä vuonna tulee pitämään kunnanhallituksen puheenjohtaja Joulainen. Jouluna ja juhannuksena lämmittää Eelin pihasauna ja sauna yhdessä.
siitä, että täällä Ilmajoellakin yhteisön arkea voidaan ylläpitää turvallisesti, vakaasti ja häiriöttä. Se vaatii päätöksiä ja toimenpiteitä päättäjiltä niin täällä Ilmajoella kuin valtakunnallisestikin. Mutta myös sillä on merkitystä, miten jokainen meistä toimimme ja kohtelemme toinen toistamme säilyttääksemme yhteiskunnan rauhaa. Me elämme tänään Ilmajoella ja Suomessa rauhan aikaa. Mutta rauhaa ei saa ottaa itsestäänselvyyttä. Se vaatii työtä, ymmärrystä ja yhteistyötä, aivan kuten se on aina ollut. Meidän tehtävämme on muistaa menneiden sukupolvien perintö ja rakentaa tulevaisuutta, jossa turvallisuus, luottamus ja keskinäinen kunnioitus säilyvät ja vahvistuvat. Arvoisa juhlayleisö, haluan lopuksi kiittää veteraaneja ja lottia, jotka mahdollistivat meille itsenäisyyden. Ilman teidän panostanne ja uhrauksianne emme voisi juhlia itsenäistä Suomea. Suomi on meille kaikille rakas ja tärkeä maa, ja juuri siksi me olemme valmiita tekemään kaikkemme sen eteen, että se säilyy turvallisena, itsenäisenä ja vapaana tulevaisuudessakin. Edesmenneen presidenttimme ja Nobelin rauhanpalkinnolla palkitun Martti Ahtisaaren sanoin, rauha on tahdon asia. Haluan toivottaa teille kaikille hyvää ja rauhallista itsenäisyyspäivää. Seuraavaksi toivottaisin tänne esityslavalle Ilmajoen musiikkiopiston trion, Janika Koskela pian, Mainitta Taivalmaa, viulu ja Elsa Päivärinta sen.
paljon esityksistä. Seuraavaksi meillä olisi vuorossa Pro Ilmajoki-mitalien luovutus ja pyytäisin lavalle aluksi niin puheenjohtaja Aine Klein. Arvoisa juhlaväki, haluan ensin kertoa eiliseltä semmoisen hienon ilmoikkalaisen hetken. Eilen pidettiin Etelä-Pohjanmaan yrittäjien 85-vuotisjuhla, jossa palkittiin vuoden ilmoittamisyrittäjä Koskenkorvan Kraateeri. Eli Jaakko ja Sari Koskenkorva. Erittäin hieno palkinto ja hieno tilaisuus. Saatiin valtavat aplodeja ja oltiin isolla porukalla vastaanottamassa palkintoa. Pienyrittäjä Tarja Pienimäki ilmoitus sai myös palkinnon. Siinä oli vuoden ilmaiyrittäjät. Sitten mennään itse asiaan, eli Pro Ilmajoki-mitali. Mä haluaisin ensin teille kertoa mitalin taustoista jonkun verran. Meillä on täällä paikalla mitalin suunnittelija herallikko Jussi Toukonen. Missä Jussi on? Siellä hän on. Tämän komean mitalin takana. Luen täältä Jussin ajatuksia. Suunnittelun lähtökohtana Pro Ilmajoki-mitalille olivat säde nuijamiesten marssista ja nuijamiesten muistomerkki. Halusin luoda muotoilun keinoin sopusuhtaisen palkinnosarjan, jonka pintojen viimeistely antaa sille voimaa ja herkkyyttä. Kun on kerran lähtenyt pohjan mies, seis voitto pois. Ja sitten mennään tähän, eli Pro Ilmajoki-mitali. Pro Ilmajoki-mitali myönnetään henkilölle tai yhteisölle, joka on erikoisen positiivisella tavalla edesauttanut ilmainkunnan nimen tunnetuksi tulemista tai muutoin edistänyt kunnan aineellista tai henkistä kehitystä vuoden aikana. Pronssinen mitali kattaa maakunnallisen, hopeinen valtakunnallisen ja kultainen mitali maailmanlaajuisen Ilmajoki-nimen ja kunnan positiivisen merkityksen esilläolon kulloiseenkin tapahtumaan liittyen. Ilmajoen kunnanhallitus on tänä vuonna myöntänyt 2 hopeista Pro Ilmajoki-mitalia. Ensimmäinen hopeinen Pro Ilmajoki-mitali myönnetään arkkitehti Rainer Mahtamäelle. Voit tulla tänne eteen ja kertoa. No niin, täällä kuullaan perusteluita. Ilmajoen Huissikylältä maailmalle lähtenyt Rainer Mahtamäki on valtakunnallisesti monin tavoin palkittu ja arvostettu arkkitehti. Hän on toiminut arkkitehtuurin professorina Oulun yliopistossa vuodesta 1997 lähtien. Hän oli Rakennustaiteen museon hallituksen puheenjohtajana vuosina 2002–2006 ja Suomen arkkitehtiliiton SAPAn puheenjohtaja 2007–2011. Mahtamäki on toiminut monissa kansainvälisten arkkitehtikilpailujen tuomaristoissa ja saanut kymmeniä palkintoja arkkitehtikilpailuissa Suomessa ja ulkomailla. Hänen töitään on julkaistu alan tärkeimmissä kansainvälisissä julkaisuissa. Mahtamäen töitä on myös ollut ehdolla kansainvälisissä katselmuksissa, kuten Mies van der Rohe kilpailussa. Hänellä on ollut yksityisnäyttelyitä Suomessa Arkkitehtimuseossa sekä töitä esillä esimerkiksi Milanon Triennaalissa ja Venetsian Biennaalissa. Mahtamäki on palkittu Rakennustaiteen Suomi-palkinnolla vuonna 1996 ja Taiteen Suomi-palkinnolla vuonna 2008. Vuonna 2017 Mahtamäki sai pohjoismaiselle taiteilijoille myönnettävän Ruotsin kuningashuoneen Prins Eugen mitalin ja kultaisen Helsingin mitalin vuonna 2018. Rainer Mahtamäen tunnetuimpia suunnittelutöitä ovat muun muassa Kaustisen kansantaiteiden keskus, Suomen luontokeskus Haltia ja Puolan juutalaisten historiallinen museo Olin Varsovassa. Museorakennus on saanut paljon kansainvälistä kunniaa ja se voitti vuonna 2014 ensimmäisen arkkitehtuurin Finlandia-palkinnon. Tätä mitaliesitystä on esittänyt kulttuuriyhtön puolesta Minna Tuohisto-Kokko ja Iiris Mäkinen. Otetaan tämä toinen mitalistipuolue tähän ja sen jälkeen saatte mitalit ja sitten saatte pitää oman puheenvuoron juhlayleisölle.
mahdollisuus myönnä Hopeisen Pro-ilmoitusmitalin perhekoti Toiskalle. Olkaa hyvä, tulkaa tänne eteen. Sitten kuullaan perustelut. Perhekoti Toiska on jo 10 vuosien ajan panostanut lastensuojelutyössään nuorten kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Luonnon, kulttuurin, taiteen ja musiikin läsnäolo on aina ollut olennainen osa perhekodin arkea. Perhekoti Toiska on tehnyt poikkeuksellisen laaja-alaista yhteistyötä eri alojen taiteilijoiden kanssa niin maakunnallisesti kuin valtakunnan tasollakin. Se on vuosien saatossa järjestänyt lukuisia näyttelyitä ja tapahtumia koko maakunnan väelle. Toimintaympäristöä on kehitetty esimerkiksi ympäristötaideteosten ja taidetalon Villa Salmelan puitteissa. Taiteen ja kulttuurin merkitys on suuri ja se on luonteva osa perhekodin miljöötä ja elämää. Perhekodin arjessa kirjattu Toiskan filosofia oli aikanaan aivan uudenlainen tietokirja lastensuojelutyöstä. Se kertoo muun muassa siitä, kuinka kulttuuri, kaunis miljö, turvalliset aikuiset antavat nuorille virikkeitä ja mahdollisuuksia luoda omaa arvomaailmaansa. Perhekoti Toiska on toiminut monella tapaa edelläkävijänä niin lastensuojelutyössä kuin muussakin sote-alan toiminnassa painottaen luonnon ja kulttuurin merkitystä. Pitkäjänteinen työ on huomioitu myös valtakunnan tasolla. Nämä perustelut ovat antaneet Ilma- ja kulttuuriyhteistyö ry:n puolesta Minna Tuohistokokko ja Iiris Mäkinen. Onnittelut teille molemmille. Mitalia ja kukkia, mä tuon kanssa sinne vasemmalle. Paljon
ystävät, kaverit ilmailevat. Me tykätään käyttää lähialueen palveluja, tuotantoja, alihankkijoita. On nyt sitten kysymys vaikka kananmunien hakemisesta tai kaivikoneen puskista tai kysymyksestä, että auttakaa niin meitä tehdään. Aina löytyy meitä viisausia ja me ollaan myös siinä mielessä yleensä sanomassa, että meitä on siis toiskassa, meitä on noin 20 aikuista. Jotkut kutsuu työntekijöiksi, mä tykkään kutsua aikuisiksi, ne on meidän ystäviä. Meitä on 20. Siellä on, voisin väittää, että siellä on tosi monta, mutta voisin väittää, että he kaikki ovat minua fiksumpia, minua parempia, minua taitavampia monessa asiassa. Ja mä luulen, että sen takia me ollaan yli 30 vuotta onnistuttu tekemään hyvinvointipalveluja, lisäämään hyvinvointia meidän ympärillä. Ja myös lisäämään meidän omaa henkilökohtaista hyvinvointia. Mä kysyin meillä oli eilen pikkujoulu, koska aikuisten pikkujoulu. Kysyin porukalta, Aape soitti mulle, että se tulee takaperin ja aloittiin kysymällä, että onko mä saanut kutsua linnanjuhliin. Mä vähän häkeällyin siinä että mä en tietääkseni, mutta tämähän tuntuu kuin olisi linnanjuhlista. Kiitos. Hän myös sanoi, että jonkinnäköisen puheen pitäisi pitää siinä vaiheessa, että se on mietin, että vieläkään voi perääntyä. Niin kuin ei itseni kovinkaan voisi se puhujaksi. Kiitos kuitenkin. Kysyin porukalta eilen, että mitä mun pitäisi sanoa täällä, koska tämähän ei ole palkinto minulle, Tiinalle tai Keijolle, vaan tämä on palkinto Toiskalle. Ja Toiska on yhtä kuin Toiskan ihmisiä. Me luodaan se henki. Me luodaan se kulttuurin, taiteen, luonnon avulla se fiilis, mikä meillä on ja mitä. Minkä ihmiset yleensä meillä aistia. Kysyn, että miksi niitä jäi Toiskasta mieleen. Meillä on taipumus sanoa usein, että se asenne, se tervetullut tunne, se, että täällä on hyvä olla, tuntuu hyvältä, niin senhän luo meidän ihmiset, aikuiset, meidän työntekijät. Joten tämä kunnia kuuluu koko meidän 20-henkiselle tiimille. Ja kysyin heiltä, että mitä mun pitäisi täällä sanoa ja kiittää tästä hienosta kunniasta. No, siellä tuli monta vastausta, mutta yksikään niistä ei ollut kuin painokelpoinen, joten valitettavasti voi niitä tässä hetkessä toistaa. Se on meidän tiimi. Mä oletinkin ja odotinkin jotain tällaista. Mutta se mikä meitä leimaa, miksi me ollaan Toiska, ja miksi me ollaan ylpeitä siitä, että me ollaan Ilmajoen Koskenkorvalla, niin vahva usko omaan tekemiseen, siihen meidänlaiseen tekemiseen. Me ollaan pieni perheyritys, sote-kenttä, murroksen keskellä, niin kuin kaikki muukin, johtuen useista syistä. Mutta se, että me tehdään asioita meidän tavalla ja me uskotaan siihen, me luotetaan, että se kantaa, luotetaan tulevaisuuteen, luotetaan siihen, että kun tekee parhaansa ja tekee sen sydämellä ja tekee sen uskoen siihen, niin sillä on merkitys. Ilmajoki ja erityisesti Koskenkorva on erityisen hyvä paikka elää. Opiskeluvuosien jälkeen mäkin pääsin vähän käymään kauempana ja vähän tuli kierrettyäkin eri paikoissa. Loppuviimein sitten vähän yllättäen naisen perästä päädyin Kototuvan naapuriin Vietilän kylähän Koskenkorvalle Ilmajoelle ja on siitä kyllä ylpeä. Ja muistan tätä myös toivottaa ihmisille varmaan ylestymiseen saakka. Hyvä ystäväni Laitilan Teemu myöskin Ilmajoelta kotoasi. On tällä hetkellä työreissulla Las Vegasissa. Sen kanssa juttelin tässä tällä viikolla joku päivä ja Teemu ihmetteli, että miksi Italiaa asuu. On hirveän suuri tarve korostaa sitä,
ylpeästi vastaan. Katselin noita 9 edellisen vuoden Ilmajoki-palkinnon saaneita sekä ihmisiä että yrityksiä ja yhdistyksiä ja totesin, että päästään kyllä äärimmäisen arvokkaaseen seuraan. Itselleni tärkeinä muutaman noston tästä teen. Täällä on useampi meikäläisen opettaja nimittäin sekä Ilmajoen lukioajoilta Etosen Jussi esimerkiksi sieltä alkupäästä, molemmat ylihankukselat Paininpiireistä, Välimäen Antti ja Vuorennon Mari. On olleet itselle merkityksellisiä ihmisiä ja ovat varmasti yksi syy, miksi minä olen tässä. On todella hienoa, että me saadaan liittyä heidän kanssa saman palkinnon saaneiden joukkoon. Tässä vaiheessa varmaan voisi sanoa, että on jo hienompi kuin viimeinen. Jos ette usko, mitä minä olen tässä yrittänyt toitottaa siitä toistaa leimaavasta hyvästä hengistä, niin tulkaa käymään tulevana kesänä heinäkuun perjantai. Meillä on taas Kaijan kahvila. 7 vuotta, 7 kesää putkinen. Kaija on siis meidän avasi. Yksi niistä. Se on oikeaa. 4 jalkaa ja karvat. Eli Kaijan kahvilat on meidän avoimen oven. Se on meidän tapamme antaa ympärillemme jotain, mitä me olemme yhteistyöllä onnistuneet rakentamaan. Se on myös meidän tapamme tehdä ehkä lastensuojelua näkyväksi. Poistaa niitä tiettyjä mörköjä, mitä helposti rakentuu lastensuojelun ympärille. Me ollaan iso yhteisö, me ollaan iso perhe. Me ollaan koti numero 2 tai 3 tai 4. Jos joku niin haluaa ajatella, ja luen kiitos, että joku haluaa ajatella niin. Heinäkuun perjantai-ilta. Tervetuloa. Itsenäisyyspäivän juhlavastaanoton teemana vuonna 2024 on yhdessä. Me ollaan täällä, erityisesti me 3, mutta varmasti myös kaikki te, sen takia, että me ollaan tehty asioita yhdessä. Tehdään jatkossakin. Itsensä näköistä itsenäisyyspäivää 107-vuotiaalle Suomelle, itseni ja ystäväni yhteisön, eli toiskan ja toiskalaisten puolesta. Kiitos. Kiitos paljon ja ottaa vielä molemmille. Seuraavaksi vuorossa olisi Ilmajoen Korsuveljet johtajana Seppo Tukila sekä Ilmajoen lauluista Kaarina Äijölä ja Silva Ojala. Sota loppui 80 vuotta sitten muistoissa yhä.
katsovat oikeaan. Sama kaiku on askelten, kyllä aistomme tuntee sen. Kuinka kankkujen kätköstä nullastamaan, isät katsovat oikeaan. Sinä tiedät, Veikko, mun pienellä, mikä retkemme tänne toi. Ilomielin me riensimme sinne päin, mistä tytteiden kutsu soi. Tapa tuttu jo taattojen, nyt on hoidossa poikasten. Kun on vaaralle alttiina syntymämaa, koti askaret jäässä. Tapa tuttu jo taattojen, nyt on hoidossa poikasten. Kun on vaaralle alttiina syntymämaa, koti askaret jäässä. Mitä lienempi aarteita Suomessa, toki Kallekin on vapaus. Täällä on suorana seistä ja kaatua, joka miehellä oikeus. Siis te lapset ja vanhukset, ja te äidit ja morsiamet. Niin kauan teillä on suojattu mies, kun on pystyssä yksi mies. Siis te lapset ja vanhukset, ja te äidit ja morsiamet. Niin kauan teillä on suojattu mies, kun on pystyssä yksi mies. Valoisana
ylhäällä. Hänen oli palattava takaisin rinnalle. Lapsen vaistolla tajusin, että juna vie isät pois, ehkä lopullisesti. Juoksin junan perässä, itkin ja huusin, isä, isä! Kasvoin isättömänä ensimmäiset elinvuoteni, niin kuin muutkin sukupolveni lapset, ilman sitä turvaa, minkä isä antaa. Jaoin valtavan isän kaipuun, turvallisuuden ja rauhan kaipuun koko ikäpolveni kanssa. Meillä ei ollut kenelle sanoa isä. Minä olin vain suomalainen työhevonen. Jussiksi minua kutsuttiin. He veivät minutkin sodan kurimukseen viattoman eläimen. Sillä oli tarpeeksi vanha tykkien vuoksi lahtihevonen. Tosin minulla oli tuuria. Selvisin hengissä. Palasin harmaakarvaisena rauhan töihin, vetämään auraa tutuille pelloille. Minusta ei ollut ratsuksi, ei paraatihevoseksi, upseerihevoseksi, takkukarvaisesta työhevosesta. Mutta etulinjaan kelpasin vetämään soppakannunoita läpi tuli helvetin, läpi ryteikköjen, tiettömien taivaleitten, vetämään auraa. Alas. Minä pelastin usein nälkäkuolemaan tuonut miehet. Kelpasin vetämään tykkejä asemiin lumessa ja riejussa. Vetämään vainajia ja haavoittuneita linjojen taa. Ruoskan jäljet näkyvät nahassani. Olen menettänyt kuuloni tykkien jyskeessä. Häntä jouheni on kapi syönyt. Hampaitani on lyöty poikki. Minua on ammuttu. Olen elänyt vuosia syömällä paperiselluloosaa. Luitani peittää vain pitkäkarvainen nahka. Minä näin hevosen silmin sodan ja ihmisen mielettömyyden. Mutta minä olin vain orjuutettu työhevonen, enkä voinut puuttua ihmisten mielettömyyksiin. Voi sitä ilon päivää, kun pääsin siviiliin. Juoksin yksin asemalta kotiin. Niin luja kuin loppuun ajettu sotahevonen jaksoi. Lapset olivat kasvaneet. Äidit harmaantuneet. Mutta ystäväni Boku oli sama iloisesti hirnuva hevonen.
kertoa saa. Hoivakaa, mutta poissa on velje. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille laulun. Himmetä ei muisto koskaan saa. Koirissa vaatoman maankin, kaplita kenkään ei voi. Veljeksen rantoja vaati, konsa on voittava koi. Kylmänä Karjalan heimo, tuskansa kantanut on. Maareitti suorasta suhteen, vartija poissa joko. Hoivakaa, kohta poissa on velje. Muistakaa, meille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin. Himmetä ei muistoon koskaan saa. Kunnia kaikille taistelijoille, uhrissa kalleimman kantaneille. Kunnia heille, uskollisille kuolemaan asti. Suvusta sukuun ihanasti, rinnasta rintaan kaikki toistaan. Meidän on kaikki, missä sydämissämme uskoo, toivoo ja uskaltaa. Heidän on ikuinen isänmaa.
kiitoksia ilmojen korsupelit ja lausuja. Tämä meidän juhla alkaa olla loppusuoralla, kun seuraavana meillä on vuorossa laulu. Maanlaulun jälkeen kahvitus on tuolla alakerrassa ja siellä on jonkin verran toki ajallinen määrä paikkoja, mutta täältä yläkerrasta löytyy sitten paremmin kivaa kyllä. Omasta puolestani vielä kiitos kaikille, että tulitte vähän meidän juhlaan. Kiitos kaikille esiintyjille, puhujille hienosta puheesta ja esityksestä ja oikein hyvää itsenäisyyttä.